Opiskelijoiden luova toimisto Crea ja Haga-Helia haluaa lahjoittaa Uusi lastensairaala hankkeelle 1120 € shekkinä ja toivottaa onnea ja menestystä jatkoon. Sitten siirrytään varsinaiseen palkintojen jakoon. Eli tosiaan, kuten aikaisemmin mainittu, tänään palkitaan pelottomia, yrittäjähenkisiä, valovoimaisia mainos-, viestintä- ja media-alan tähtiä Haga-Helian, mainonnan ja yritysviestinnän tradenomeja. Palkintona tänään voittajille jaetaan uniikki Crea-oskari. Kiitos Haga-Helia, kiitos Crea. Kyllä tää on aikamoinen kunnia.